Mun rooli myyntipäällikkönä tai myyntitiimin vetäjänä on se, että minä yritän tuoda sen meidän osaamisen asiakasrajapintaan ja kertoa, mitä me osataan ja miten me ratkaistaan tämä asia. Sellutehtaan ja kuitulinjan myynti niin lähtee lähtökohtaisesti liikkeelle siitä, että jollakin asiakkaalla on tarve, jonka he esittää meille, johon meidän tehtävä on hakea mahdollisimman hyvä Andritzin toimittama ratkaisu. Sellutehdas, jos Andritzilta tilataan, niin lähtökohtaisesti se tulee Suomessa suunniteltuna ja Suomessa tehtynä. Kalan valmistamisessahan on ehdottomasti vaikeaa on se kalan valmistaminen tätä valmistusta varten. Eli tähän kalaan on laitettu suolaa ja sen jälkeen se on laitettu tänne grilliin. Teknologian osat, joita me tarvitaan sen asiakkaan pyynnön toteuttamiseen, sitä kautta lähdetään rakentamaan tarjousta. Eli ensin tehdään teknologinen ratkaisu ja sitten kun keskustelua saadaan asiakkaan kanssa vietyä pidemmälle, niin sen jälkeen tulee detaljempaa suunnittelua, prosessisuunnittelijoita tulee mukaan, automaatiosuunnittelua. Tuotekehitys ja myynti ovat jatkuvasti yhteistyössä. Myynniltä saamme signaaleja asiakkaiden tarpeista, joiden perusteella pyrimme kohdentamaan tuotekehityksen oikeisiin asioihin. Ei tehdä vielä ihan valmista projektia, mutta tehdään jo aika pitkälti sitä tulevaa keissiä, jotta meidän myynti pystyy sitten paremmin ja teknisemmin myymään sen meidän asiakkaille. Pyritty semmoiseen, että projektipäällikkö olisi siinä kun se myynti alkaa niin sanotusti ottaa kierroksia, niin siinä vaiheessa olisi sitten jo mukana. Ja sanotaan, että tässä kohtaa niin myynti on enemmän aloitteellinen, että he tietää missä mennään ja mikä vaihe on menossa ja mitkä asiat on siinä myyntihetkessä tärkeitä. Saaret tässä hyvin suojana, mutta sitten se avomeri on heti täällä, että ei ole tarvitse pitkälle mennä. Tuolla on jotain tirppoja tuossa saaren rannassa. Meillä tarjouksen valmistelu asiakkaan kanssa, niin sehän jotkut kestää vuosia, joku kestää viikkoja. Eli riippuu hyvin pitkälti siitä, että kuinka pitkä on se tarjousprosessi ja kuinka isosta laajuudesta puhutaan. Koko sellutehtaan tekeminen voi kestää muutamista kuukausista pariin vuoteen se niin sanottu tarjousprosessin tekeminen. Yritetään ottaa aina väkeä, tekijöitä lisää sitä mukaan, kun tilanne tarkentuu. No kyllähän me pitkälti ollaan toki jo siellä tarjousvaiheessa mukana, eli kaikkea lähtee tuotteen hinnoittelusta. Eli kyllähän meidän tehtävä on huolehtia siitä, että meidän valmistus on kilpailukykyinen ja lähdetään sieltä katsomaan näitä tavoitteita, mistä voidaan olla vielä entistä parempia ja olla siellä mukana. Ja toki sitten kun mennään esimerkkinä tällaisen pesurin valmistukseen, niin tosi tarkkaan katsoa ne aikataulut, jotta pystytään pitämään lupaukset loppuasiakkaalle, mitä ollaan luvattu. Eli kyllä me ollaan aika varhaisessa vaiheessa mukana jo siellä tarjouskilpailussa. Tämä on ehkä radoista haastavin, kun pitää heittää suoraan väylää pitkin, mikä menee mannon ohi, tulee sakkoheitto. Tämä on ehkä tällainen, missä voitaisiin vaikka verrata töihin, niin tämä on sellainen, missä pätee vähän niin kuin joku direktiivi, frisbee golf-direktiivi, että huomattavasti tiukempaa. Keskimäärin niitä on varmaan 2-10 välillä. Kuinka monta erilaista esitystä tai päivitystä tehdään meidän esitykseen, koska yleensä se mitä me tuodaan ja meidän kilpailijat tuo näkökulmia, niin ne muuttaa asiakkaan omaa alkuperäistä näkökulmaa, joka sitten muuttaa kaikkea siinä prosessissa, joka aiheuttaa sitten työtä enemmän ja enemmän. Myyntiprojektihan toivottavasti aina ja iankaikkisesti tulee huipentua loppuneuvotteluun, jonka lopputulema on sitten yhdelle hyvä ja lopuille hieman heikompi. On se niinku aina semmoinen niinku jo selvä voitto jo aina. Kyllä se silleen niinku pitää suhtautua, että jes, tää saatiin. Tilanne realisoituu kaupaksi, niin sitten tietty alkaa meillä projekti. Ja projekti on pitkä, usein voi olla parikin vuotta. Ja lähdetään sitten suunnittelemaan askel askeleelta sitä kohti sitä valmista tehdasta. Ihan ensimmäisenä siinä on niinku tämä meidän perussuunnittelu lähtee liikkeelle, eli siinä on oikeastaan prosessisuunnittelu ja sitten tämä tämmöinen niin sanottu layout-suunnittelu. Eli tehdään siitä laitoksesta semmoinen malli, että missä mikäkin laite on ja
lyödään niin tämmöiset peruspalikat paikalleen. No ehkä tärkeimpinä suunnittelusuuntauksina, mitä meillä on prosessisuunnittelu, joka mitoittaa ja määrittää sen koko prosessin siellä sellutehtaalla. Sitten meillä on laitossuunnittelu, joka käytännössä tekee määritelmän, että miten mikäkin laite sijoittuu sinne paikoilleen ja miten putkistot kulkee. Ja sen lisäksi meillä on laitesuunnittelu, mikä tekee ne ihan tekniset ja mekaaniset suunnitelmat niille itse laitteille. Jokainen yksityiskohta pienistäkin ruuveista ja muttereista lähtien mallinnetaan sinne malliin ja niitä pystyy sitten katsoa, että ne osuu ihan täsmälleen paikalleen. Ja joudutaan tosi paljon räätälöimään joka keississä. Käytännössä jokainen meidän toimitus on aina ihan uniikki. Mä oon Ossi Aaltonen ja mä oon suunnittelujohtaja meidän Valkolipeä-laitostuotekodin suunnitteluryhmällä. No siitä lähdetään sitten käytännössä se suunnitelma, mitä ollaan luotu ennakkoon. Eli tähän ollaan valmistauduttu, eli ollaan tehty ennakkosuunnitelmat ja niin sitä lähdetään implementoimaan. Eli pitkälti se lähtee välittömästi käyntiin tällaista niin sanotusti ennakkohankinnoista. Eli aloitetaan työsuunnittelu ja ennakkohankinnat, jolloin varmistaa se, että meidän prosessit alkaa sovitussa aikataulussa. No pitkälti kaikki tuotteet valmistetaan kokonaisuudessaan Savonlinnassa. Alihankkijoilta tulee osavalmisteita, eli sieltä ostetaan toki raaka-ainetta paljon. Toimituslaajuudethan vaihtelee hyvin paljon, että on ihan semmoisia, missä on niin sanottu EPC-toimitus, eli kaikki, mitä sen laitoksen sisällä on, mukaan lukien rakennustyöt sisältyy, ja sitten on ihan pelkkiä laitetoimituksia ja kaikkea mahdollista siltä väliltä. Ja siitä se jatkuu sitten eteenpäin, eli sitä mukaan kun vaihetta menee eteenpäin, niin aloitetaan operatiivinen hankinta ja valmistus sitä mukaan, kun tavarat saapuu konepäin. Meidän tuotantohan ohjaa DD-pesuri, eli se on se päälaite. Ja sitten muita laitteita meidän pitää katsoa, miten ne sitten mahtuu, niissä sitten moppistrategisesti pystytään sitten reagoimaan eri tavalla, mutta selkeästi päätuote on DD-pesuri meillä. Se on sitä toimitusvalvontaa, eli ostettujen laitteiden, säiliöiden, kaikkien käydään. Meidän laatuporukka kiertää tuolla toimittajalla, käyvät katsomassa, että se laatu syntyy, mitä ollaan ostettu, niin sitten ruvetaan laivaamaan tavaraa. Tehtaalla puhutaan laivauksesta, vaikka nyt esimerkiksi Äänekoskella, niin se laivaukset tapahtui suurimmalta osalta kumipyörillä. No meillä on erikseen tuotekehitysorganisaatio, joka kehittää meidän tuotteita ja teknologiaa, mutta totta kai oleellinen osa meidän tuotteissa on myös se, että miten ne voidaan sitten projekteissa suunnitella. Joten meidän suunnittelusta on yleensä aina asiantuntijat sitten mukana tuotekehitysprojekteissa antamassa sen oman mausteensa. Tällä hetkellä on tuotekehityksessä 2 selkeää trendiä. Ensimmäinen on poispääsy fossiilisista polttoaineista, eli uusiutuvien käyttö. Ja toinen on smart-tuotteet, eli tällainen teollisen internetin tuomien hyötyjen todentaminen selluteollisuudessa. Olen Mika Mussala ja vastaan tällä hetkellä Valkolipeä-laitoksen tuotehallinnasta. Tuotekehitystä tehdään ja monestihan pyritään siihen, että kehitys on saatettu jo niin pitkälle, että se on aika hyvä suunta, miten se implementoidaan valmistuksen osalta. Mutta tosiasia on se, että kyllähän väkisinkin tulee asioita, mitkä saattaa muuttua siinä vielä valmistuksen aikana. Ja tämä aika hyvin on huomioitu, eli kun me tiedetään, että me tehdään tuotekehitystä, niin se aika hyvin huomioidaan jo siinä. Tuotekehityksen kannalta niin yksi olennainen vaihe on etsiä asiakas, joka on kiinnostunut toteuttamaan uuden teknologian, uuden ratkaisujen tuomisen markkinoille. Mutta tuotekehityshän on myös konepain osalta erittäin mielenkiintoinen asia, koska sehän ylläpitää sitä meidän työntekijöiden innostusta, motivaatiota. Me osallistetaan työntekijöitä tuotekehitykseen. DD-pesurin osalta pidettiin ideointipäivä koko henkilökunnan osalta, missä tuli yli 300 ideaa. Eli kyllähän meillä osallistuu tuotekehitykseen kaikki tässä arvoketjussa ja eritoten myös valmistukselta tulee asioita, mitkä tukee sitä meidän tuotteen kehittämistä. Melko nopeasti joudutaan tuotekehityksessä siihen vaiheeseen, että se on vietävä tehtaalle. Sitten alkaa se työmaavaihe, eli se tehtaan pystyttäminen siellä. Tyypillisesti meille ei kuulu niin sanottu siviilirakentaminen, eli tämä betonityöt ja tämmöinen varsinainen rakennushomma. Se on aika useasti asiakkaan skoopissa. Puitelain-projekti kestää pitkään, eli sehän kestää monesti toista vuotta. Ensimmäinen pesuri keskimäärin valmistuu noin 6 kuukautta
starttipäivästä, kun aloitetaan valmistus tai hankinnat. Mutta toki sitten sen jälkeen meiltä lähtee aika tiiviisti pesureita niin sanotusti portista ulos, eli lähes tulkoon 2 viikon aikaikkunassa. Tämmöisessä suomalaisessa projektissa niin varmaan mitä kaiken kaikkiaan niin siitä ihmisiä siihen osallistuu, sitten kaikki se työmaa ja suunnittelu ja kaikki projektointi, niin voi ajatella, että varmaan joku 5000 ihmistä kaikkiaan on siinä. Sitten jos mennään johonkin tonne maailmalle, Etelä-Amerikkaa, Brasiliaa, niin se väkimäärä siitä kasvaa. Se nyt saattaa olla 20 000 sitten. No eri maanosat ja eri valtiot tuottaa tosi paljon erilaisia haasteita. Ensinnäkin ehkä isoimpia asioita on maanjäristysalueet, eli silloin meidän pitää mitoittaa ja suunnitella meidän laitteet ja kaikki rakennukset siten, että ne kestää maanjäristykset ja niissäkin on paljon eri vaatimuksia eri alueilla. Erilaisia haasteita tulee aina, mutta se, että miten ne hoidetaan, että ne saadaan voitettua ne asiat ja saadaan se, mitä tavoitellaan, eli se hyvin toimiva tehas. Se on niin kuin aina se fokus. Se on se hieno juttu, kun saa sen ensimmäisen massan ulos sieltä linjan päästä. Asiakkaallakin niin kuin näkee aina, että se ensimmäinen paali tulee kuivakoneelta ulos. Ja se on niin kuin Tosi mahtava fiilis, että aina kun saadaan jotain valmiiksi, se rasti routuu ja asiakaskin vielä on iloisena vieressä ja hyväksyy, että tämä oli hyvä toimitus. Kyllä siitä tulee ihan tosi hyvä fiilis. Samppanjapullot boksuu tai Tehdas on ajettu ylös, startattu, niin sen jälkeenhän se jää meiltä, se siirtyy niin kuin meidän kunnossapito-service-palveluorganisaation piiriin ja he auttaa sitten siitä asiakasta eteenpäin selviytyä kohti tulevaisuutta.